Telinen voimistelun Junnu Gym-sarja on nuorille telinen voimistelijapojille tarkoitettu henkilökohtainen ja seurakilpailu, jossa huomioidaan eri taitotasot. Junnu Gymissä iloinen yhdessä tekeminen nivoutuu sujuvasti määrätietoiseen ja tavoitteelliseen, myös henkisiä valmiuksia kasvattavaan harjoitteluun. Tämä on tämmöistä yhteistekemistä, eli perinteisesti telinen voimistelu on yksilölaji, mutta tässä poikien Junnu Gymissä on myös joukkuekilpailu, ja se tuo kyllä oma hieno mausteensa tähän, että pojilla on kova meininki siinä ja lopussa kuka saa sitten isoimman pokaalin, niin katsotaan sitten tänäänkin, että siellä on myös joukkuekilpailu ja joukkuepalkinto tässä. Kyllähän telinen voimistelu on turvallinen laji. Meillä on aikuiset osaavat valmentajat ja ohjaajat huolehtimassa siitä. Sitä kautta niin on kyllä turvallista ja välineistö tähän on kehittynyt, että meillä on paksuja mattoja, mihin voi sitten joskus vaikka pyllähtää tai mätkähtää, niin turvallista on. Ympäri Suomea on seuroja, jotka järjestää todella laadukasta poikien telinen voimistelua, että liiton sivuilta kyllä löytyy, että mikä on lähin seura. Helpolla pääsee mukaan Stara-tapahtumassa, saa esittää ihan mitä haluaa, niin sen kautta sitten pääsee tähänkin. Luokkakilpailuista voi ponnistaa aina poikien, nuorten ja miesten maajoukkuetasolle saakka. Come on! Hyvä Suomi! Hyvä Suomi.